Joo, nyt ollaan järvellä ja minä olen tuossa kartasta nyt kahtonut. Tuossa on, missä minä nyt oon. Minä pysyn tuohon nyt suunnistin, niin tässä on syväänne. Syvennöä tähän huomattavasti tuolta kun tulla, niin tässä tullut syväänne. Otetaan tästä nyt tasapaan. Tuolta minä kiertelin tuolla kootin keskimmäinen 5 metristä tasapainolla ja tuolta kiertelin tuossa tänne päin. Ja nyt minä olen tuossa tässä paikalla. Sitten minä näitä auhenia on repin ja tuohon minä laitoin oottoongen nyt. Tää tässä nyt pilikkiä, kun tänne ei ole niin paljon aikaa, mutta huomenna minä tulen. Huomenna on taas pitempi päivä. Päivän pystyy olemaan, niin tullaan sitten huomenna jatkamaan. Joo, mitä tasuria nyt on koettanut. Joo, että nyt on tasurilla vähän tuommoista isompaa, jotta tuommoista pientä tullut, mutta ei mitään mörkejä vielä kuitenkaan. Tää pitää ehtiä niitä paikkoja tuosta. Mörköpaikkoja ehtiä. Ei oo hirveesti aikaa ennen tässä niin. Tällä pystypilikillä aina tullaan, jotta ahvenen käppynätä. Tuo ahvenen näköinen tasapaino. Tuossa minkä reijä äsken tuonne tein, niin tässä on niinku vanahia reikiä ympärissä, että siksi se sujahti niin helposti läpi. Tämähän on sitä minun aluetta, missä minä aina olen. Mikäs se sieltä tuli? Sieltä. Irta on nyt persereikä sitä kohtaa. Sieltähän se kyrpä tuli. Tää on tuo ahve, joo, tuo ahve on selvästi isompi, jos tää vertoo vaikka. No vittu, pysy siinä nyt vitun runkka. Vaikka tuo. Pikkuveli ja isoveli, pikkuveli ja isoveli ja pikkuveli. Tuo opi sitten tuopas.
Niin nytkö se tuli takaisin? Ihan varmaan sama kylpe tämä. Vittu särki. Tästä pikkuhiljaa lähtemään. Kylläkö sitä kaiken kaikkiaan tuo semmonen 50 tuli tästä alueelta, kun en minä tässä ollutkaan kuin tunnin tässä. Tunnissa joku 50 tuli tästä. Mutta huomenna nyt on kyllä vittu, kun on kuule nätti ilma. Nyt on semmonen oikein aarinko. Eli kun se nyt rupes kun hyvin syömään, kun se heti tehostuu, tuo syönti ihan helvetisti, kun aarinko paistaa, kun se pääsee se valoutuneen jää. Saatana. Mutta ei siinä mitään. Tullaan huomenna uudestaan. Huomenna ollaan sitten pitkään. Pitkä alla huomenna. Sielläkin on ahvenen juuriko.